Me jatkamme teemaa myöskin tänä aamuna. Kyllä, eilen luovutettiin sisäministeriön poliisin organisaatio-uudistusta esittelevä raportti, jossa esitettiin liikkuvan poliisin lakkauttamista samoin kuin 11 poliisilaitoksen lakkauttamista. Poliisijohtoa ja ministeriötä ehdittiin jo arvostella lakkauttamisinnosta ja sanelupolitiikasta. Annetaan nyt puolustukselle puheenvuoro. Hyvää huomenta, sisäministeri Päivi Räsänen. Hyvää huomenta. Katoaako tästä nyt liikkuvan poliisin tietotaitoa jonnekin taivaan tuuliin? Liikkuvan poliisin tietotaito ja liikennevalvonta ei katoa yhtään minnekään, mikäli nämä työryhmän esitykset toteutuvat. Tässä on kysymys vain ja ainoastaan hallinnon keventämisestä. Meillähän tällä hetkellä liikkuva poliisi toimii hajautetussa organisaatiossa päällekkäin ja rinnakkain paikallispoliisin kanssa 24 eri alueyksikössä. Siellä on päällekkäiset ja rinnakkaiset päälliköt ja hallinnot ja tukitoimet. Paikallispoliisi ja liikkuva poliisi tekevät hyvin pitkälti samoja töitä, eli noin puolet ja puolet. 55% liikennevalvonnasta hoitaa paikallispoliisi, 45% liikkuva poliisi. Esimerkiksi rattijuoppousvalvonnasta valtaosan hoitaa paikallispoliisi, jopa 85% näistä rattijuoppoustuomioista tulee paikallispoliisin työn kautta. Eli nyt on tarkoitus se, että sinne muodostuu vahvoja liikennevalvontayksiköitä, joissa on ihan tämä sama liikennevalvontahenkilöstö, joka tälläkin hetkellä hoitaa ne kaikki samat tehtävät raskaan liikenteen valvontaa myöten, joten liikennevalvonnan taso ei kärsi, mutta me pystytään säästämään yli 6 miljoonaa euroa näistä hallintorakenteista ja se saadaan nimenomaan siihen nuorten poliisimiesten palkkaamiseen. Mutta Päivi Räsänen, eilen täällä vieraana oli poliisijärjestöjen puheenjohtaja. Hän on tähän raporttiin, hän on työryhmän jäsen. Voimakas eriävä mielipide juuri siksi muun muassa liikkuvan poliisin osalta. Se on erikoisyksikkö, ollut sitä vuosikymmeniä, toimii koko maassa. Se on tuttu liikkuva poliisi, LP, se on brändi. Ja myöskin antoi lukuja, että siellä olisi tehokkaampaa työntekoa jopa 20% kuin muualla. Puhuuko hän pötyä? No, liikkuva poliisi on ollut hyvä brändi, liikkuva poliisi on tehnyt hyvää työtä, mutta aivan sitä samaa hyvää työtä ja hyvää osaamista voidaan tehdä tässä vahvistetussa organisaatiossa. Eli olen itse sitä hyvin vakuuttunut, että se osaaminen ei katoa minnekään. Sitä voidaan johtaa poliisihallituksesta käsin ja ohjata niin, että meillä säilyy ne standardit, esimerkiksi näiden pääteiden valvonta, mistä on kannettu huolta, tai vaikkapa se raskaan liikenteen valvonta, missä on tällä hetkellä 53 henkilötyövuotta. Joka ainoa näistä henkilötyövuosista säilyy, kun me ohjataan niin, että se täytyy säilyä. Anteeksi, onko niin, että liikkuvan poliisin päällikkö ja ne muut aluepäälliköt on ollut niin kuin turha joukko? Sitäkö te nyt tarkoitatte, että se on ollut huonosti organisoitu, ilmeisesti tehottomasti johdettu, koska te nyt ajattelee sitä, että se pitää lakkaa? Ei se huono joukko ole. Siellä on viisaita ja päteviä päälliköitä, mutta meillä on hallinnon, siis päälliköiden suhde siihen suorittavaan työvoimaan, niin meillä on liian suuri. Ja tämä ei koske pelkästään liikkuvaa poliisia, se koskee poliisihallitusta, se koskee myös näitä poliisilaitoksia, se koskee liikkuvaa poliisia. Ja kun me olemme nyt siinä tilanteessa, että jos mitään ei tehdä, niin silloin meitä on uhkaamassa nimenomaan se poliisimiesten palkkarahojen puute. Oli uhkakuvana, että jopa 1000 henkilötyövuotta vähenisi vuoteen 2016 mennessä, jos mitä ei tehdä. Sen takia tehtiin viime keväänä kehyspäätös, jossa lisätään 30 miljoonaa euroa tasokorotusta poliisille, se oli hieno päätös, mutta sen lisäksi me tarvitaan noin 30 miljoonan–40 miljoonan euron edestä näitä sisäisiä uudelleenkohdennuksia, jolloin karsitaan hallintoa, vähennetään päälliköiden määrää, jotta poliisimiesten määrä voidaan turvata ja jotta kansalaisten turvallisuus voidaan turvata. Kaikki nämä tärkeät tehtävät, liikennevalvonta, rikostorjunta, lupapalvelu ja hälytystoiminta, mikä on tärkeää. Eli vaikka hallintoa keskeytetään, niin poliisipalveluja ei keskeytetä, se säilytetään hajautettuna. Ja itse haluan korostaa nyt kaikille kansalaisille sitä, että tämän tavoitteena, koko uudistuksen tavoitteena on nimenomaan se turvallisuuden vahvistaminen, turvallisuuden ylläpitäminen ja se, että ne poliisimiesten määrä säilyy. Hallituksen sisällä ollaan kuitenkin aika erimielisiä tästä asiasta. Sekä entinen että nykyinen liikenneministeri ovat ilmaisseet eriävän mielipiteensä, eivätkä halua suostua tähän uudistukseen. Miten hallituksessa nyt sitten runnotaan tämä asia läpi? No, hallitushan teki jo keväällä sen kehyspäätöksen,
joka edellyttää näitä vähintään 30 miljoonan euron säästöjä hallinnosta. Et haluan nähdä sitten, että mikä on se vaihtoehtoinen tapa. Tässä on tehty nyt mielestäni erittäin hyvää ja perusteellista työtä. Tuotu esitys, joka niin kuin täyttää ne hallituksen edellytykset. Nyt tietysti voidaan tuoda niitä vaihtoehtoisia esityksiä, että mistä ne säästöt saadaan. Itse lähden siitä, että säästöjä ei saa kohdentaa siihen suorittavaan poliisityöhön. Se täytyy säilyttää. Mutta kaikki ne tukitehtävät ja hallintotehtävät, mistä voidaan karsia, niin ne karsitaan. Ministeri Räsänen, onko esitys, sanotte, että se on erittäin hyvä. Onko se hyvä, jos on 200 sivua pitkä raportti, ja siitä on 40 sivua eriävää mielipidettä? Siinä on liikkuva poliisi. Siinä on hyvin keskeinen elementti tässä suuressa rikollisuuden torjunnassa keskusrikospoliisi, eriävää mielipidettä. Liikenneministeri Kyllönen sanoo, että no. Anteeksi, mä heitän tässä vaan, te sanotte, että ei ole syytä huoleen, mutta tämmöiset keskeiset erikoisyksiköt sanoo, että on syytä huoleen. Varmasti erilaisia mielipiteitä tulee, mutta silloin täytyisi tuoda myös niitä todellakin vaihtoehtoisia esityksiä, joita ei tule muuten yhdessäkään näissä vastalauseissa, että millä tavalla sitten hoidetaan tuo tarvittava uudelleenkohdennus, eli se raha, mikä säästyy hallinnosta, millä tavalla se sitten löytyy sieltä. Niitä vaihtoehtoisia esityksiä täytyy sitten tuoda pöytään. Teillä on hyvät erinomaiset argumentit, mutta tiedän sen, tai sain kuulla tai tietää, että muun muassa tämän työryhmän työskentelyn yhteydessä liikkuvan poliisin päällikkö piti viime toukokuussa erittäin tiukan esityksen, mitä kaikkia liikkuva poliisi aikoo tehdä ja mikä on heidän mallinsa. Mutta sitä ei huomioitu. Kyllä ne on huomioitu. Kaikki ne esitykset, joita liikkuvan poliisin taholta toiminnan tehostamiseksi on esitetty, ne itse asiassa sisältyvät myös tähän työryhmän esitykseen. Mutta se oleellinen, jolla saadaan se niin kuin hallinto kevennettyä niin, että saadaan myös niitä kustannussäästöjä, noin 6,4 miljoonan euron edestä, se puuttuu siitä liikkuvan poliisin esityksestä. Ja jos me ei sitä rahaa jostakin saada, niin silloin se tarkoittaa sitä, että myös liikenteen valvonnan taso kärsii. 6 miljoonaa euroa tarkoittaa yli 100 poliisimiestä. Jos tuota säästöä ei saada, niin meiltä lähtee 100 poliisimiestä, 100 poliisimiehen palkkaus. Vielä lyhyesti, onko mahdollista, että poliisiasemien määrää edelleen vielä karsitaan, koska on sanottu, että lisää tällaisia ratkaisuja on mahdollisesti tulossa myöhemmin? Hallituksen kehyspäätökseen sisältyi se, että tehdään palveluverkostosta tällainen suunnitelma, jossa näitä toimitilakustannuksia vähennetään. Ja tuo vähennystavoite on noin 5 miljoonaa euroa. Ja on mahdollista, että myöhemmin sitten tätä toimipisteverkostoa joudutaan joltakin osin supistamaan. Esimerkiksi poliisiasemien tiloja joudutaan pienentämään tai sitten jopa joitakin palvelupisteitä muuttamaan esimerkiksi yhteispalvelupisteeksi tai muita muutoksia. Mutta se tulee myöhemmin siinä vaiheessa, kun on sitten nämä perusratkaisut ensin tästä poliisiverkostosta tehty. Mä kiitämme, mutta meillä varattu aikaa on jo nyt päätynyt, mutta vielä ministeri Räsänen, te olette siis sitä mieltä, että näillä perusteella niin liikkuva poliisi lakkaa, kyllä vai ei? Siitä tekee päätöksen aikanaan eduskunta, mutta liikennevalvonta ei lakkaa. Kiitoksia. Kiitoksia tästä haastattelusta. Nyt tauolle.